Kiitoksia Riikku Heikille konsertista. Lasketaan vähän mikroskooppia alemmas. Tuo Heikki on niin pitkä mies, että tämmöiset lyhyellännät persialkaiset kaverit joutuu laittamaan vähän alemmas. Meillä on ohjelmassa seuraavana semmonen esittely tai tämmönen kyselytilaisuus. Armi Toivola on kirjoittanut romaanin nimeltä Silmät. Annetaan Armille, että kirjailija on paikalla, kun Heikki tuokin hänet näin hienosti täältä paikalle. Armi on tänään tuolla Honkaniemen kirjakaupassa kello 12, kello 14. Saatte tarkempaa tietoa ja kysellä häneltä tästä romaanista, mutta ihan näitä jotakin perusasioita mä oon tänne yrittänyt kaivaa. Eli romaanin nimi on Silmät, eli yksinkertainen tyhmä kysymys, kertooko se silmistä? No ei se nyt oikeastaan ihan silmistä kerro, mutta silmät on kyllä ihan tärkeässä roolissa tässä tarinassa. Että vähän niin kuin siihen tyyliin, että silmät on sielun peili. Eli jos lyhyesti kerrot, niin mistä romaani kertoo? No se on eräänlainen seikkailu, jossa on mukana tämmönen 14-vuotias kehitysvammainen poika, hänen osaston sihteeri äitinsä ja sitten isä, joka on erityisopettaja. Ja siinä mukana tulee sitten tässä tarinassa tietoa tästä kehitysvammaisuudesta ja tästä erityisopettajan työstä niin kuin sellaisilta alueilta, mitä yleensä ihmiset ei tiedä. Ja myös työpaikkakiusaamisesta. Musiikissa puhutaan aina kohdeyleisöstä, niin kenelle kirja on tarkoitettu? No, tää on kyllä semmonen kirja, että se käy ihan jokaiselle ja kaiken ikäisille. Ei ole mitään ikärajoja. Sanoisin, en nyt ihan sanota vauvasta vaariin, mutta ainakin nyt nuorista vaariin. Ja sehän niin kuin jostain lehtijutusta on joku voinut päätellä, että se on jonkunlainen oppikirja, mutta kyllä se on ihan tavallinen romaani, jonka voi ottaa mukaan tuonne hiekkarannalle ja rantalaiturille ihan tämmöiseksi kesälukemiseksi. Kyllä. Nimimerkillä kokemusta on, niin minultakin löytyy pöytälaatikosta 72 romaania, jotka on päättyneet sivulle 16, eli romaanin kirjoittaminen on kova työ. Niin, mikä sai sut kirjoittamaan, lähteä tämmöiseen urakkaan? No kai siinä täytyy jonkunlainen sisäinen palo tähän kirjoittamiseen olla, että viittii yökaudet siellä hakata sitä tietokonetta, mutta ehkä se on semmoinen tarve välittää niitä asioita ja kertoa ihmisille. Ja romaani on hyvä keino kuitenkin tuoda ihmisille tietoa asioista, että ne paremmin ymmärtää. Ja sisäinen palo on ilmeisen kova, koska olen antanut itselleni kertoa, että lisää on tulossa. Joo, no runkotarina on tähän seuraavaan jo tehtynä, että sitä pitäisi nyt ruveta pikkuhiljaa muokkailemaan ja laittamaan siihen kuntoon, että sitten voi sitä kustantajalle ruveta tarjoamaan. Voitko kertoa, mistä tämä uusi kirja tai mikä siinä on aiheena siinä uudessa? Se on vähän erilainen tarina, mutta mä voin paljastaa, että siinä on tämä sama perhe seikkailemassa. Ja se liittyy kesäaikaan ja sitten siinä on tärkeässä roolissa tämmöinen, miten raha pystyy vaikuttamaan ihmiseen, eli tähän rahan valtaan. Sitten henkilökohtainen kysymys, kirjailija, kuinka viettää kesälomaa? Mä olen kuullut, että sä oot innokas luontokuvaaja myös. Kyllä, joo. Meillä on kesämökki tuolla kauniin Pemujärven rannalla ja siellä tulee kyllä oltua mahdollisimman paljon. Ja siellähän riittää mökillä aina semmoista pikku puuhastelua ja toki siellä on se tietokonekin mukana, että aina välillä pitää kirjoitellakin. Sä oot ähtäriläinen, mutta sä olet tullut, mistä sä kerroit? Mä oon Evijärveltä ihan syntyisin. Evijärveltä kotoisin. Kyllä. Eli Armin kirja on siis nimeltä Silmät, ja muistanko oikein, jos sanoit, että se oli 25 €? Onko joo, kirja? Se on nyt tarjoushinta tänä päivänä markkinahinta. Ja Armi on paikalla kello 12-kello 14 Honkaniemen kirjakaupassa. Käykää siellä tenttaamassa tarkemmin ja ostamassa ennen kaikkea kirjaa. Minä kiittelen esittelystä ja me tullaan kaikki kello 12 sinne, että raivakkaa tilaa hyllyjä päälle. Joo, kiitos ja tervetuloa sinne kirjakauppaan ja hyvää markkinapäivää kaikille. Kiitoksia hyvät naiset ja herrat, Armi Toivola. Ja kirjan nimi on Silmät, käykää katsomassa ja ostamassa se tuolta Honkaniemen kirjakaupasta.